Nyt kun me avataan sovellus, niin täällä on tää Elementti App. Täällä on semmonen attribuutti kuin onStart. Ja nyt tää on koodinpätkä, mikä juostaan aina kun me avataan tää sovellus. Ja nyt me halutaan, että noista kahdesta konteinerista on näkyvissä ensimmäiseksi varacontainer, niin me asetetaan se show varaa muuttuja arvoon true. Eli miten me se tehdään? Pistetään set ja sitten se muuttuja oli show varaa ja asetetaan se kyllä tai true. Sitten tehdään kanssa set show omat, pistetään se false. Noin. Ja nyt kun me täältä voidaan juosta tää run on start, nyt meillä näkyy varacontainer.